astui voimaan viime vuoden alussa, eli 1.1.2025, ja laissa on 3 vuoden siirtymäaika. Kaikki päätökset tulee päivittää viimeistään 31.12.2027. Kaikki päätökset tosiaan päivitetään nytten, ja siinä on tärkeää sitten myös muistaa, että miten ne päätökset voidaan päivittää. Asiakkaalla on aina oikeus kertoa, että hän haluaisi siirtyä uuden lain mukaiseen päätökseen. Eli voi ihan vaan halutessaan todeta omalle sosiaalityöntekijälle, että nyt haluan, että päätökseni päivitetään uuteen muotoon. Siis hyvinvointialue voi ainoastaan ehdottaa tai vaatia päätöksen uudistamista tai päivittämistä, jos asiakkaan palvelutarve sitä edellyttää. Tämä tarkoittaa sitten, vaikka sitä ei ole kerrottu suoraan laissa, mutta tämä tarkoittaa käytännössä, että jos palvelutarve ei ole muuttunut eikä asiakas sitä halua, niin hyvinvointialue ei voi pakottaa uuteen lakiin siirtymistä ennen tätä mainittua päivämäärää, eli 31.12.2027. Joskus hyvinvointialueelta ollaan oltu yhteydessä puhelimitse ja ollaan ehdotettu muutoksia, ja silloinhan se ehkä voi helposti tulla niin, että suostuu muutoksiin eikä ihan täydellisesti ymmärrä, mihin muutoksiin suostuu puhelimessa, kun ei ole ollut aikaa miettiä, ei ole ollut aikaa kysyä neuvoja, niin näitä prosessuaalisia oikeuksia, niin ne suojaa asiakkaita. Ensimmäinen mainittu kohta on oikeus tulla kuulluksi. Se tulee hallintolaista. Siinä on tarkat säännöt, että kun tehdään uusi päätös, niin asiakkaalla on oikeus tulla kuulluksi. Se tapahtuu ensisijaisesti kirjallisesti, jolloin tämä tapa, että vaan soitellaan, ehdotetaan muutoksia, niin sehän ei oikeastaan ole hallintolain mukainen toimintatapa, vaan kuuleminen pitää tapahtua kirjallisesti. Ja tämähän antaa just sitä aikaa, mitä asiakas tarvitsee, jotta osaisi selvittää ja kysyä neuvoja ja niin eteenpäin. Niin tosi tärkeä asia. Jos tulee ehdotuksia, että tehtäisiin muutoksia, niin on oikeus vaatia uutta palvelutarpeen arviointia. Eli jos itse on sitä mieltä, että tämä nyt ei ole ehkä ihan mun tarpeiden mukainen suunta, mihin nyt mennään, niin voi kysyä tai vaatia, että haluan, että minun palvelutarpeita selvitellään uudemman kerran ja katsotaan, että mitä minä tarvitsen. Ja tietysti jos nyt asia tulee siihen, että tehdään uusi päätös, tai jos asiakas haluaa, että tehdään uusi päätös, niin se pitää saada kirjallisena se päätös. Jos siihen ei ole tyytyväinen, niin voi sitten pyytää päätöksen oikaisua, niin kuin tuossa kohta 4 ollaan todettu. Virkamiehellä ei mielestäni pitäisi olla oikeutta muuttaa asiakkaiden päätöksiä ilman perusteltua syytä. Jos tuen tarve on edelleen samanlainen ja ollaan todettu, että on oikeus henkilökohtaiseen apuun edellisen lain mukaan, niin uusi laki ei anna aiheita muuttaa tätä tulkintaa. Tässä on mielestäni hyvä perusta siihen, miksi mielestäni ei voida vähentää
tunteja tai siirtyä toisenlaiseen palveluun, vaan jos on kerrankin todettu, että on oikeus henkilökohtaisen apuun viimeisen lain perusteella, uusi laki ei ole muuttunut, niin silloin on myös oikeus henkilökohtaisen apuun nytten uuden lain mukaan. Jos joku ehdottaa muutoksia, niin tähän voi vedota, että on luottamuksen suojaperiaate ja voi kysyä, että millä tavalla hyvinvointialue katsoo, että tilanteeni on muuttunut, jos minulla ei ole enää oikeus henkilökohtaisen apuun. Mitä me ollaan nähty on se, että usein ollaan puhelimitse yhteydessä, niin älä suostu muutoksiin, jos soitellaan, vaan pyydä tiedot kirjallisesti, tai jos on sellainen tilanne, että uusi päätös on jo pitkälti valmisteltu ja ehdotetaan muutoksia, niin pyydä kirjallista kuulemista. Niin kuin puhuttiin, hallintolain mukaan on oikeus kirjalliseen kuulemiseen, niin pyydä sitä. Tämän jälkeen etsi viimeinen henkilökohtaisen avun päätös, joka on vielä voimassa, ja palvelusuunnitelma ja muut tärkeät asiakirjat, jos niitä on. Ja olkaa yhteydessä esimerkiksi meille, tai jos on muita asiantuntevia tahoja, mihin on ollut yhteydessä ennen, niin pyydä apua, pyydä tukea, ja se antaa teille paremmat mahdollisuudet varmistaa se, että uusi päätös, joka tulee sitten voimaan, on hyvä teidän kannalta.